Elinan uusi työ. Elina on 20-vuotias nainen. Hän asuu pienessä kaupungissa miehensä ja pienen koiransa kanssa. Elina on iloinen ja ystävällinen. Hän tykkää auttaa ihmisiä. Keväällä Elina valmistui lähihoitajaksi. Hän opiskeli 3 vuotta ja teki monta harjoittelua. Hän oppi hoitamaan vanhuksia, lapsia ja sairaita ihmisiä. Hän piti eniten vanhustyöstä, koska hänestä on mukavaa jutella ja auttaa vanhoja ihmisiä arjessa. Kesällä Elina haki töitä monesta paikasta. Hän kirjoitti työhakemuksia ja meni työhaastatteluihin. Hän oli vähän jännittynyt, mutta yritti olla rohkea. Eräänä päivänä puhelin soi. Hei, onko tämä Elina? Täällä puhuu Sari, palvelutalon johtaja. Elina vastasi, kyllä, hei. Sari sanoi, haluaisimme tarjota sinulle työtä meidän palvelutalossa. Elina hymyili isosti. Hän sai ensimmäisen oman työnsä. Työ alkoi elokuussa. Ensimmäinen päivä oli jännittävä. Elina tapasi työtoverit ja asukkaat. Kaikki olivat ystävällisiä. Hän oppi nopeasti, missä on keittiö, lääkekaappi ja siivouskomero. Ensimmäisellä viikolla Elina auttoi mummoa nimeltä Aino. Aino ei pystynyt kävelemään hyvin, joten Elina auttoi häntä peseytymään ja pukemaan vaatteet. Aino sanoi usein, kiitos Elina, sinä olet niin lempeä. Elina oli onnellinen. Hän ymmärsi, että työ ei ole vain siivoamista ja hoitoa, vaan myös kuuntelemista ja ystävällisyyttä. Työpäivät olivat joskus pitkiä ja väsyttäviä. Joskus asukkaat olivat surullisia tai vihaisia ja se oli vaikeaa. Mutta Elina oppi, että rauhallisuus auttaa aina. Kun Elina tuli kotiin iltaisin, hän joi teetä ja silitti koiraansa. Hän ajatteli, olen väsynyt, mutta onnellinen. Tämä on minun paikkani. Nyt Elina työskentelee palvelutalossa jo 2 kuukautta. Hänellä on monta ystävää töissä. Hän oppii joka päivä uusia asioita, miten mitataan verenpaine, miten puhutaan asukkaalle, joka muistaa huonosti, ja miten tehdään hyvä mieli toiselle. Elina sanoo aina uusille opiskelijoille, älä pelkää virheitä. Tee parhaasi ja hymyile. Se riittää. Ja niin Elinan tarina jatkuu pienin askelin suurella sydämellä.